Sitten asiaa Maija-intiaaneista, joiden ennusteiden mukaan maailmanloppu lähestyy. Maijojen ennusteisiin uskovat ovat ryhtyneet varautumaan maailmanloppuun lukuisin eri tavoin. On niitäkin, jotka ovat alkaneet ennustuksen vuoksi toteuttaa haaveitaan ja unelmiaan. Maailmalla kohua herättänyt viihdeohjelma Hyvät ja huonot uutiset alkaa 4. tammikuussa. Ohjelman esiintyjät suhtautuvat kohuun vastuullisesti, mutta korostavat samalla, että kohu ei vaikuta ohjelman tekemiseen. Osta väri. Hyvät ja huonot uutiset. Keskiviikkoisin 10:ltä, 18. tammikuuta alkaen, Nelosella. Se korvaa. Ei ole totta.